Tervehdys kaikille täältä Videospacein Video Unboxer -studioilta ja tervetuloa tähän season 3 episodi 32 tässä Unboxerissa. Vai ollaanko me jo jaksossa 33? En mä tiedä, mutta en mä nyt sen takia ota tätä puhetta enää alusta uusiksi. Hell snow. Oi, hei, mä julkaisin tänään, eli nyt on tiistai, julkaisin ton meidän Oinaan Mika -haastattelu, ja monihan teistä jo oli tosi innoissa, ja monet sitä, siinä oli vissiin joku 170 katsojaa, ja monet oli tosi innoissaan siitä, ja mä lupaan, jos mä saan lisää tilaisuuksia, aina kun mä saan lisää tilaisuuksia, niin mä lupaan haastatella keräilijöitä ympäri Suomen sitten, mutta niin kun, tää oli semmoinen harvinainen keissi, että Mika oli täällä Tampereella, niin siinä saatiin hyvin sitten seotettua. Mutta niin kun, jos vaan tosiaan mahdollista, niin mä otan niitä lisää. Ne näköjään tunnutte kyllä tykkäävän. Ja eikä siinä mitään, että siis totta kai mäkin itsekin tykkään näitä kuvata, koska se on aina mukava niin kun, jos tässä videoa kuvattaessa siinä on joku toinenkin höpisemässä, eikä pelkästään mä, joten silloin ei kurkkukaan kuivu niin pirusti. Alright, ei mitään, niin mennään sitten kuule itse asiaan. Ja asiahan on siis unboxaaminen. Mulla on siinä mail call. Mikäs tää? Mulla on tässä tämmönen kasa, mikä on lähössä pois. Ui vittu sininen käsi, ne on lähössä pois. Kato, tää oli rikkinäinen, saatana. Mun täytyy ottaa pieni reklamaatio tosta. Se nauha oli keskeltä poikki. Tai siis silloin, että se meni täysin niin kuin katsomiskelvottomaksi siitä. Enkä mä oikein mitään pystynyt tekemään sille hommalle siitä. Se ei ollut mitään liasta kyse, vaan se niin kuin oikein oli, sillä meni niin kuin ympäri kuvarumpua se nauha. Siis sillä niin kuin itsensä ympäri se nauha siellä kasetin sisällä. Vaikea selittää, mutta niin kuin olen melko varma, että siitä ei saa kyllä mitään toimivaa aina. No joo. Ja sitten mikä oikeasti riipasee sydäntä niin kuin äärimmäisen paljon, mikä on lähdössä, vittu Imperiumi vastaisku, saatana, vittu. Vittu, miksi mä oi, vittu, voi saatana. No joo. Tää on kyllä niin klassinen kasetti, siis vaikka en ole Star Wars-entusiasti, mutta niin kun, mä pystyn oikein haistamaan tässä sen videovuokraamon irtokarkkirasian tuoksun, kun tätä monta kertaa katsottiin tuolla Tampereen, ei kun Hervanan tuolla R-kioskilla siinä Tapsan torin R-kioskilla, sieltä mä muistan tämän, ja tää on niin huomiota herättävä kansi kyllä, kuin siistit tää on maalattu, ja kaikki suomeksi, kaikki nuo tekstit, ne on mielenkiintoinen takakansi teksti justiin, ei ole paljon tekstissä säästelty tässä kohtaa. Mutta niin kuin, joo, tää nyt on lähettävät, koska sain niin hyvän vaihtotarjouksen sitten, että pirusoikoon sieltä tulee, mä lähetän tän ja kostoilää kovikseen, ja sieltä tulee 4 semmoista niin kuin definitiivistä supersäkkikasettia, että te näette sitten ne myöhemmin, mutta niin kuin noin nyt on lähettävä. Ja no siinä mielessä toi Star Wars, niin siis se vituttaisi paljon enemmän, jos mä olisin niin kuin kaikki ne muutkin, siis mä olisin Edin paluu ja sitten Tähtien sota olisi myös, mutta niitä ei nyt satu meikäläisen hyllystä löytymään, eikä ole kyllä niin kuin sellainen kauhean realistista edes odottaa, että ne jostain löytyisi. Tietysti jos löytyisi joku, tiedätkö, niin kuin jostain kirppikseltä tai jostain, ne yllättäen olisi siinä. Holy shit, kyllä ostaisin, mutta niin kuin, se nyt menköön sitten, koska tulee niin vitun hyviä vaihtoja. Ui, se on just se ajatus, mitä mun pitää koko ajan ajatella, että mä niin kuin vedän vittu itteeni jojoon tuohon saatanan perikään. Sitten tää on kans lähdössä. Ei ole todellakaan vaihtoon lähdössä eikä mitään semmoista, mutta niin kuin, mä ostin tämän Huutonetistä pelkän kasetin ja kerkesin siihen teettää jo noin kannekki. Mutta tänään kun mä sitä nyt kaappasin tossa, niin jumalauta, siis tähän oli nauhoitettu porno. Noni, tää on siis alkuperäinen kasetti, mutta niin kuin siellä oli nauhoitettu Ratsel-videon jotain, niin kuin näitä Ruottista tuotuja pornoja, Titillation, jotain 80-luvun. Lopun pornokela oli se sentään HC-kamaa, mutta niin kuin, niin ei näyttänyt järin hyvältä, ja se ei kyllä niin kuin kauheasti lohduta, vaikka se oli HC-tä, ei lohduta yhtään, nimittäin Kauhukino 9, niin kuin äärimmäisen harvinainen kasetti kyllä, että siinä se ollut kyllä sweet deal, vaikka tuosta kasetistakin meni 50 maksaa, mutta niin kuin, mikä on mun mielestä niin kuin way too much.
tiedätkö, niin kuin nauhasta, jossa ei olisi niin kuin kansipaperi. Mutta se nyt näin kävi, että siihen oli vedetty pornoa ja sillä mä en maahan mitään, niin jospa myyjä sitten antaisi jotain reklamaatio sitten. No eiköhän se onnistu. Joo, mutta hei, ei mitään. Hei, teille vaan. Me katsotaan nyt tulevaisuuteen ja katsotaan ensin tämä mailkoon. Okei, tämä ei postissa tullut, mutta tämä tuli vaihdossa. Joo, eli joku tämmöinen western juttu. Se on James Caan. Eli tämä on joku tämmöinen nykyaikaan sijoittuva juttu, missä joku muija valokuvailee jotain vanhoja lännen kaupunkeja, mutta ilmeisesti se joutuu jotenkin sitten jonkun loitsun ansiosta ajassa menneisyyteen sitten ja näkee niin kuin oikeita kaupoita sitten tai jotain. Mutta niin kuin, tämä on joku tämmöinen LM-media halpis, missä ei varmasti ole kenellekään juuri mitään iloa, mutta James Caan on huippunäyttelijä. Kuten on huippunäyttelijä myös Charles Bronson, ja tämä on hänen elokuvansa Verinen rannikko, Cabo Blanco. Joo, ja Star Video julkaisu, ja se on vuodelta 83, eli siis voidaan kyllä sanoa, että niin kuin videon tätä muinaisaikoja kyllä puhutaan tässä. Ja muistaakseni ihan ok elokuva, se löytyy mulla tuolta jostain DVD:llä, mulla on joku rupunen brittiläinen DVD siitä. Tätähän ei taida olla kyllä Suomessa julkaistu ollenkaan DVD:nä. Jos on, niin en kyllä oo kuulossa tästä julkaisusta, mutta niin kuin kaikki on mahdollista. Mutta niin kuin ihan ok leffa, ja siis niin kuin ehkä jokseenkin harvinainen kasettikin kyllä. Joo, ei tätä nyt. Tätä liikkuu paljon useammin siinä kotikino omaksi versiona, mutta niin kuin ei tänä vuokra, Star Video vuokrakasettina sitten. Ui, yes. Vittu yes. Ja sitten hei, James Cameronin Abyss. Niin kuin mä tuossa, jos te näit, katsoitte sen Mika Oinas-haastattelun, niin Oinaltahan tämä tuli sitten tämäkin, että on tätä jonkun aikaa etsinyt, koska niin kuin, on ihmetelty, mihin helvettiin kaikki Abyssit on hävinnyt, koska ei tätä kauhean usein niin kuin tuu vastaan, ei vitussa. Mutta niin kuin, semmoinen sitten löytyy, tämäkin on niin kuin näytekappale. Että niin kuin, siis jos, no tietysti ei tätä nyt voi mitenkään verrattua mihinkään niin kuin Aliensiin, koska se on vasta harvinainen, mutta niin kuin, ei tämä mikään kauhean yleinen ole. Ja kaikkihan tämän tietää, että ensimmäinen, missä käytettiin suuremmalla luokalla tuommoisia tietokoneefektejä, ja vuosi oli 89, eli tässä on tämä vedenalainen ET-olio sitten, joka tulee tänne tutkimusalukselle, ja sitten siellä tapahtuu kaiken näköistä fantastista. Hyvä elokuva kyllä, mutta itse kyllä toivoisin, että tästä tulisi se tuota noin niin 4K-masteroitu Blu-ray-julkaisu, jota on pitkään luvattu kyllä, että niin kun kyseessä on sen verran mestarinen visuaalisesti ja muutenkin elokuva, että se kyllä ansaittisi ilman muuta niin kun Blu-ray 4K-treatmentti, ja myöskin niin kun, tää on niitä yksi niistä harvoista leffoista, mistä mun mielestä kannattaa ehdottomasti katsoa tää, niin kun, tää Director's Cut, että niin kun, mä jopa väittäisin, että tässä tapauksessa on paljon tärkeämpää kuin Aliensissa esimerkiksi, koska Aliensissa ne kohtaukset ei välttämättä tuo kyllä niin kun, mitään niin kun, semmoista lisäarvoa, ei edes se, missä näytetään, mitä siinä retkikunnalle käy, mutta niin kuin mä väittäisin, että Abyssissä ne lisäkohtaukset, se muuttaa täysin ton elokuvan luonteen. Ja ehdottomasti, niin siinä tapauksessa kannattaa katsoa se tuota noin niin DVD-versio. Mullakin on se DVD jossain, mutta enpä ole vähän aikaa löytänyt. Joku sikamulkku on varmaan pöllinyt, se satanan sika, jos katselet tätä ja tiedät, että olet multa pöllinyt Abyssi, niin tuo se takaisin. Vaikka sekin kyllä on ihan paska, se on ei-anamorfinen letterboxat videscreen kuva. Sitten hei, joku tämmönen variksen pelätin, siellä joku tuolla niin kuin, Oinaa haastattelukommenteissa kerkesi tätä leffaa kehumaan, mä en tästä tiedä yhtään mitään, mutta niin kuin sen mä tosiaan tiedän, niin kuin sanoin, että Gene Hackman ja Al Pacino on tässä leffassa sitten, luetaanpas vähän takakanta. Max on kovapintainen tappelupukari, joka on juuri päässyt vapaaksi istuttuaan 6 vuotta vankilassa. Lionel on ollut merillä muutaman vuoden. Hän haluaa saada ihmiset tappelemisen sijasta nauramaan. He tapaavat maantielle ja lyöttäytyvät yksin. Max haaveilee omasta autopesulasta ja miehet päättävät ryhtyä yritykseen yhdessä. He lähtevät liftaamaan kohti Pittsburghia, jossa Maxilla on vähän rahaa pankissa. Pitkän matkan aikana heidän välillä kehittyy hieno ystävyyssuhde ja filmin kuvaa hyvin kiehtovasti heidän kokemuksen. Eli siis road movie, no niin, ei mitään, kyllä ei se vaikuttaa ihan hyvältä. Tää oikeasti tarvii kyllä katsoa. Kertokaa mulle, onko tässä DVD tai Blu-ray-julkaisua, en tiedä sitäkään mitään.
Sitten hei, mulla on keikkakuski tässä, Driver, eli Walter Hillin elokuva. Ja tää oli muistaakseni beta-kasetti, joo, kyllä. Mutta niinku Driver, tässä on hieno kansi. Mulle tulee mieleen ihan nämä GTA-pelit tästä, mistä ne varmaan on tämän tyylisistä. Ne on kyllä niinku ottanut mallia sitten, kyllä. Mutta niinku joo, tämähän on ihan ok-leffo. Ei mielestäni niinku ehkä Walter Hillin parhaita, mutta kuitenkin hyvä genressään. Ja tämähän on näitä vissiin ensimmäinen julkaisu näiltä Thorn Emiltä, missä ei ole muuta kuin englanniksi nämä tekstit, eikä mitään tota takakansikuvia tai mitään. Tästä saattaa varmaan olla se uudempikin julkaisu, mutta niin kuin en nyt tähän hätään muista, onko vai ei. Todennäköisesti on. Mutta niin kuin Driver, hyvä vilmi niin sanotusti. Hyvä vilmi. Jees, ja multa löytyy jo muuten Driverista, se on jossain tuolla, taitaa olla Future-filmin DVDkin, että se saattaa olla kyllä paljon helpommin saatavissa käsiin kyllä, kun tuo Thorn Emin Betamax-video, niin, että se tiettiin. Sitten, aloitetaan itse laatikko, The Big Sleep, no niin, pienikantinen Finkin on julkaisu, myyntikasetti varmaan jostain sillä 90-luvun loppupäästä, ellei varmi. Ellen väärin arvaa, joo, mutta onks tää ei nyt oo se klassikkoelokuva, vaan tää on se varmaan remake vuodelta 78, joo, eli Robert Mitchum näyttelee siinä. En oo nähnyt, Oliver Reed näyttelee siinä, en oo nähnyt, tai siis oon tietysti Oliver Reedin nähnyt, mutta niin kun, en tätä leffaa, joo. Mutta niin kun, joo, sinänsä varmaan ihan yhdentekevä kasetti kyllä, ei sano mitään. Sitten, ui, me en ole factionia, joo. Arizona Kyttä taisi mulla ollakin jo jossain ehkä laatikossa, mutta niin kun, men of actionit on siistejä. Mä oon aikaisemminkin puhunut näistä, mutta siinä on tää tämmönen kipunat kylki kansi, mikä näyttää hyvältä hyllyssä kyllä, kun ne on vierekkään. Joo, Arizona Kyttä ei nyt ole ehkä välttämättä parhaimpia leffoja, ja mua hämää se, että niin kun, vähän samankaltaisella idealla varustettu Stone, Stone Cold on myös julkaistu tässä Men of Action-sarjassa, eli siis kyttä, joka solottautuu prätkäjengiin, mutta niin kuin Stone Coldin verrattuna Arizona-kyttä on selvästi paljon heikompi elokuva, koska niin kuin Stone Cold on vittu täyttä rautaa, ja tää on vaan niin kuin parhaimmillaan keskiverto. Ainakin niin mä muistan. Joo. Intohimorikoksia, Ken Russell-elokuva. Joo, tota, mä en ole ikinä nähnyt tätä leffaa, vaikka siis tää on vissiin ollut mulla DVD-llä käynnissä, mutta en mä muista, että mä olisin kattonut tätä. Se vaikka, että kyllä pitäisi katsoa, koska Ken Russell on hyvä tota noin, niin ohjaaja, ja sitten Kathleen Turner ja Anthony Perkins on hyviä näyttelijöitä. Kyllä, tää pitää joskus katsoa, mutta niin kun, tästä mä en osaa sen enempää nyt sanoa just tällä hetkellä. Kellyn sankarit, no niin, sota-elokuva, mikä mulla taisi olla jo niin kuin vuokrakasettina aikaisemmin tossa. Joo, eli siis klassinen sota-elokuva, ja mikä se vuosi ne on? 1970, joo. Joo, en millään muista, onks mä kattonut ikinä tätä. Tää ei oo ehkä mun niin kuin tätä ominta lempigenreä, mutta siis onhan tässä ilmeisesti, tässä on Telly Savolas, Don Rickles, Carol O'Connor ja Donald Sutherland. Eli on siinä kovat näyttelijät kyllä. Clint Eastwood. No niin, no sehän oli se ensimmäinen. No niin, olihan se tuossa. Mä en sano edes selvästi. On mulla sitten jo Kellyn sankarit. Se taisi olla toi valkokantinen toi. Toi saatana, mikä perkele Esseltä video, niin. Desperate Intruder, tää taitaa olla mulla vuokrakasettina, ei jaksa puhua näistä Junomedian, varsinkaan myyntikaseteista, hevon vittu, koska ne on ihan paskaa, niillä pitää pyyhkiä persettä, se on ihan saatettu. Ja tää oli just vittu viime unboxerissa, mulla oli tästä vuokraversio, niin voi vittu, miksi vitussa niin mun täytyisi niin nyt myyntiversiosta sitten erikseen puhua, koska en mä vieläkään kattonut tätä, niin kun, että älä, niin kun, vittu, turha ruveta mulla vittuilänsä. Ei minulla ole ollenkaan hermat kireillä, ei ole, älkää peljetkö. Noiduttu, no niin, nyt Transworld-video ja ikäraja, ui, K8,
18. Hän oli nuori ja seksikäs. Se koituu hänen kohtalokseen. Shirleyn aviomies oli sairaalaisen mustasukkainen mies, joka omistui krematorian. Eräänä päivänä murtovaras tunkeutuu sisälle taloon, jonka luulee olevansa tyhjä. Hän löytää Shirleyn, joka yksinäisenä ikävystönä hyväilee itseänsä miehensä valokuvan edessä. Varas yrittää räiskätä Shirleyn. Shirley taistelee vastaan, mutta mies saa kaadettuna hänet sängyn. Samalla Shirleyn aviomies Max tulee huoneeseen. Max onnistuu tappaa varasta tämän omalla veitsellä, mutta saa itse sydänkohtauksen ja kuulee. Shirley on panikissa ja yrittää kuumeisesti siivota jälkeä. Sitten hän soittaa Maxin siskolle krematorioon. Hei, ei ollenkaan huono takakansi teksti. I like it already. Kauhu. Joo, tää menee kyllä. Niin kuin innolla odotetaan kyllä ton katsomista. Sitten mulla on läjä dollar-video. Tässä on ensinnäkin tämmönen Delta-jengi-klooni. Seniors, kaikkien aikojen loppututkinto. Dennis Quaid, oho. Jess Byron, Alan Hewitt, Priscilla Barnes. Haluaisitko sinäkin antaa kaikkesi tieteille? Onni, mitäs tässä on joku arvostelut? Nobelin palkinnon saaja yhteiskunnan työn Phantom vapaaehtoisia tyttöjä, okei. No tässä on ainakin vähän nähty mielikuvitusta tähän kanteen kyllä, koska se on tuommoinen lehtileikäkin siinä ja tosi paljon tekstiä. En kyllä tiedä tätä leffaa, että onko tämä mistään kotoisin, mutta niin kuin selvästi tämä on justiin Delta-jengin vanavedessä kuvattu. Voi olla jopa hyväkin, jos tollaisista tykkää. Salainen tehtävä, Deception. Jacqueline Bisset, John Voight, Robert Shaw, Martin Ritt, Donald Sutherland. Taas on Donald Sutherlandi tässä. Joo, ja huomasitte varmaan tämän dollarimerkin tässä, eli siis jälleen uusi dollar-video julkaisu. Oi, oi, se on hyvä. Se on aina mukava julkaisija, kyllä. Deception Warlin tehtävä on murhaamisen kylmäveristä peliä. Se alkaa juuri toisen maailmansodan jälkeen Istanbulista kahden sveitsiläisen vedonlyönnin seurauksena. Pelin idea on tappaa huvikseen, ilman että jää kiinni. No okei, joo, ihan mielenkiintoinen idea. Joo. Tämä on muistaakseni ollut aika yleinen kasetti, ainakin joskus. Mä muistan nähden monta kertaa tämän kannen, eikä ikinä varmaan, niin kuin tämä on aika tylsän näköinen. En ikinä sitten tarttunut siihen, mutta siinähän se nyt sitten on. Oho, Charlie Chaplin vauhdissa. No niin, tässä voi ollakin vähän harvinaisempaa dollar-videon ohjelmistoa, mutta tämä ei ole ikinä ainakaan mulle tullut vastaan tämmönen. Charlie Chaplin, koomikki on kruunattu kuningas, esittää tässä mainiossa kokeilmassa joukon parhaita elokuvia. Mukana ovat Chaplin lisäksi joukko viihde-elokuvien kärkinimiä, jotka tekevät parhaansa naurattaakseen katsojia. Okei, mitähän tässä nyt sitten on? Tässä on ilmeisesti niitä varmaan muutama niitä lyhyt leffoja, mutta niin kuin tässä voisi kyllä niin kuin tässä kannessa jotain sanoa sitten, että mitä niistä on. Olisikohan tämä taas niin kuin suomalainen kannen tekijä, joka on piirtänyt tämän? Tässä on vähän sen tyylistä fiilistä, mutta niin kuin voi olla, että ei ole. Ehkä tämä on, ehkä toi on jostain ulkomailta tullut, mutta niin kuin näissä just saattaisi ehkä just olla tuommoinen meiningi, koska varmaan monesti nämä tuli videolle sillä, että ei niissä ollut mitään semmoista niin kuin oheismateriaalia, että niin kuin joutuu sitten itse niitä rustaamaan, mutta niin kuin en lähde väittämään, koska en voi tietää. Vauhti on aseeni. Dollar-video taas. Life in the Fast Lane. They were hooked on Life in the Fast Lane. Okei. Vauhti on aseeni, uskominen stunt-elokuva. No niin, vittu, olikohan tää? Mulla on varmaan tää on ollut jo joskus pyörinyt tässä, niin kuin jossain näistä videoistakin, mutta niin kuin en vittu millään muista. Mutta niin kuin ilmeisesti just joku tommonen autoilyleffa sitten. Joku tosta jo sanokin, että niin kuin mä en enää edes niitä muista, ja se on ihan totta. Niin kuin, siis mä oon käynyt niin monta filmiä läpi, varmaan niin kuin reilusti 1000, että niin kuin että niin kun, en voi aina niin kun sanoa sitten, että oliko sitä käyty läpi vai ei, mutta niin kun, siinä semmoinen nyt on. En ole nähnyt ikinä, sen mä muistaisin ehkä, jos mä olisin joskus nähnyt, mutta en ole nähnyt. Mutta sen sijaan, ui, tämä on nähnyt jopa tuolla elokuva-arkistossa asti Tampereella. Blood on Satan's Claw, eli. En mä muista, oliko täällä paholaisen kynsi vai mikä, oliko täällä joku semmoinen suomennos, taisi olla. Joo, mutta niinku joo, hyvä brittiläinen kauhuelokuva, oliko tää Hammerin tuottama, en muista, mutta ainakin joku vähän Hammeria vastaava identtinen studio sitten. Ja oliko tää jo tuolla mulla jossain vaiheessa, tuolla oli noita vanhoja, ei ole The Prey, en mä usko, että tätä on aikaisemmin ollut.
Mutta niin kuin sen mä tiedän, että mulla on kyllä kolmoskanavan julkaisena, on tämä kyllä hyllyssä. Mutta niin kuin, ei se mitään haittaa, että Harley-videokin julkaisu sitten tulee hyllyyn, koska niin kuin, ei tämäkään mikä helvetin yleinen ole kyllä. Ei varmasti ole. That's for damn sure. Sitten Bastard, kuolemantuomittu kaupunki. Michael Craig, Telly Savalas, Martin Landau, Robert Shaw. Tämä on aivan varmasti mulla toisella kansilla, kyllä. Ja tota, niin mä tiedän sen tuosta Telly Savalasta ja tuosta nimestä. Ja olisiko tää, onko tää jotain sukua tolle Pancho Villalle, kyllä. Niin kuin todennäköisesti vielä sama leffa. Mutta Telly Savalas on hieno mies. Ja se on just omiaan näissä tämmöisissä filmeissä, kyllä. Satana kun... Niin. A Town Called Bastard. En tiedä. Onko se sama elokuva kuin Pancho Villa? Joo, en tiedä. Smoke in the Wind. Best of the West. Tässä on kyllä tosi laadukas kansi. Mä tykkään tästä nyt jo. Ihan varmasti joku suomalaisen vääntämä kyllä. Arkansas, Amerikan sisällösanana jälkeen. Miehet palaavat kotiin. Eräiden on kuitenkin vaikea jättää viskiä ja taistelu. Eivätkä he toivota kotiin paljon tervetulleeksi. Vuodelta nousee savua. Sota ei ole vielä ohi. Sekä jännittävä että liikuttava kunnon länkkäri. Mä tykkään tosta kunnon länkkäri. Se on varmaan sillä lailla sanottu. Sekä jännittävä että kunnon länkkäri. Eli siis ihan vitu huono. Niin, se voisi lukea. Sitten. Oi, nyt on Nordikki ja sitten Musta Mamba, Klaus Kinski, yes, vittu Klaus Kinski on, he's the man. Susan Shaw, Sterling Hayden, Oliver Reed, Sarah Miles, Lance Holcomb, Cornelia Shape. Ui, tässä on hyvät näyttelijät kyllä. No, mikäs tää tämmönen Musta Mamba sitten on? Kauniin lontolaisen talon raskaiden verhojen takana piilestää myrkyllinen vaara. Musta Mamba liikkuu lähes äänettömästi tuuletuskanavissa. Se on maailman nopein, myrkyllisin, aggressiivisin käärme. On yhdellä G:llä aggressiivisin käärme. Ja se on vapaana. Mihin se iskee seuraavan kerran ja kenet se tappaa seuraavaksi? Kukaan ei tiedä vastauksesta. No hei, tiedätkö mitä meillä on teille? Mulla on lontoolaisen talon asukkaille vinkki. Mitäs jos avaisitte ulko-oven ja kävelisitte ovesta ulos? Ja sitten vaikka sieltä soittaisitte poliisin, he ehkä hoitavat paikalle oikeanlaisen asiantuntija, joka osaa käsitellä mustaa mambaa, joka liikkuu ilmastointikanavissa. Ihan vaan just saying. Joo, mutta niin kuin Adams-filmin maahantuoma ja Nordic Video videolla levittämä, eli... Tätä ei mulla ollutkaan, kyllä. Ei varmasti oo. Ja ihan oikee Nordic Video, eikä mikään VTC:n uudelleen julkaisema. Että niin kuin tässä on varmasti jotain arvoakin. Aivan mahtava. Ja onhan tässä lisääkin Nordic Video. Pikkuviettelyksiä. Miksi niin monet hemaisevat naiset yrittävät vietellä hänet? No en kyllä tiedä. Siellä se on tissien välissä tämä mies. Iloisena asia hymyilee, enkä syytä häntä siitä. Miksi niin... Tämä on joku komedia. Suomeksi tekstitetty. Robert De Laurentiis. Bruce Baldrow. Joo. Houkutus on liian suuri. Onko tässä ketään edes tunnettu? Kate Capshaw, eli siis tämä, mikä on Indiana Jones ja Tuomion temppelissäkin on sitten tässä, niin kuin näyttelee tässä. Näkyyköhän se tissi tässä elokuvassa? Niin kuin en yhtään ihmettelisi, vaikka näin olisikin. Joo, no pikku viettelyksiä siinä sitten. Sitten mulla on vielä yksi Nordic Video tässä laatikossa. Tapaus Silkwood, ja oon varmaan niin kuin käynyt tämän jossain aikaisemmassa videossa läpi. Se, mikä aikaisemmassa videossa oli, niin oli VTC:n VTC:n uudelleenjulkaisema video, mutta tää on ihan ehtaa Nordic Video. Ja vaikuttaa ihan hyvältä leffalta, siis Kurt Russell ja Meryl Streep tässä draamassa, mikä kertoo tästä oikein elämän ydinonnettomuudesta. Eli silloin kun joku muija jäi siihen johonkin kammioon ja se sai vitusti säteilyä tai jotain niin kuin sitten ja kaikkea tapahtuu jännää siinä, mutta niin kuin, en ole kyllä tätäkään filmiä vielä katsonut. Nyt se varmaan sitten pitää tehdä sekin asia pois bucket listille. Joo. Sitten meillä on Nordic Videon näitä VTC:n uudelleenjulkaisuja, tai onko se VTC uudelleenjulkaisuja, koska niin kuin
näähän on näitä Nordic Videon näitä, miskä tää nyt sanotaan, missä on tämmönen vaan raita tuo ylhäällä, mutta siinä se nyt komelee tuo VTC-videologo sitten, että en tiedä mistä sitten on aina kyse, kun on näitä uudelleen julkaisia, mutta joo. Se siitä lässytyksestä, katsotaan mistä tämä filmi kertoo, Sybil Dunning, oi se on ainakin hyvä aina, hyvä näyttelijä aina missä tahansa kaikessa. Howard Avenis, Marler Schmidt, they're playing with fire. Okei, tämä vaikuttaa tuommoista kostoelokuvalta sitten. Hei, luetaanpas tästä, tämä näyttää olevan taas näitä hauskoja kansia Nordic videolta. Mitä heimaisevan seksikkäällä ja rahanimoisella naisopettajalla voi olla mielessä, kun hän iskee silmänsä 18-kesäiseen koulupoikaan? Mikä saa hänet panemaan kaikki naiselliset avunsa likoon saadakseen nuorukaisen taipunoan pitkysormen ympärillä ja tekemään viettomalta tuntuvan pikkupalveluksen? Onko kysymyksessä pelkkä virkistävä syrjähyppy vai jotakin paljon vakavampaa? Miksi aviomies katsoo vaimonsa vehkeilyä läpi sormien? Ketä itse asiassa käytetään hyväksi ja miksi? Leikkiä tulolla on murhatrilleri, joka yllättävä loppuratkaisu paljastaa katsella vasta viime metreillä. Siihen asti voit vain arvailla. No okei, tämä on niin kauhean hauska ollut tämä teksti. Mutta joo, eihän tossa niinku. Ei kyllä käy sääliksi tota poikaa. No, mutta semmonen. Sitten vielä yksi leffa ennen supersäkkiä, ja se on Pako. Ja tämä on kuulemma niinku jokseenkin harvinainen kasetti sitten toi Oinas tiesi sen sanoa sitten. Tätä ei ole niinku uudelleen julkaistu sitten. Ollenkaan. Se on vaan tässä sarjassa niin kuin sitten ilmeisesti julkaistu tai jotain. En mä muista, mitä se sanoo. Jos mä guuttaan väärin, niin pyydän anteeksi. No. Mitä merkitsi Stalin hirmuvallan aikana tulla tuomituksi Siperiaan? Jaha, okei. No tää on joku tämmönen draama-juttu sitten. Joo. Alright. Ohjaus. Vars Hussein. Joo, mutta oon nähnyt kyllä tämän muutaman kertaan kyllä niin kuin tuota noin niin hyllyssä ja tuota noin niin en ole vaan kyllä ikinä sitten tätäkään poiminut sitten mukaani, koska niin kuin en ei sillain näyttänyt kiinnostavalta. Jaha. Supersäkki! Badum! Musta hehku on meidän tämänkertainen supersäkki elokuva. No, mikä vittu on musta hehku? Se on ainakin joku tämmönen elokuva, jonka nimi on Black Fire, ainakin lukee takakannen perusteella. Ja luokka on romantiikka, seikkailu, ikäraja on K-16. Ja tää kertoo ilmeisesti jonkun tämmösen rakkausdraaman tuonne niinku etelävaltioihin sijoittuvan, siis niin kuin tähän aikaan, kun orjuutta vielä oli, ja sijoittuu sokeriruokoplantaa sille, siis mustan miehen ja valkoisen naisen välinen tämmöinen musta hehku rakkaustarina. No, minkä vitun takia Vilho on valinnut tämän sitten niin kuin supersäkki-elokuvaksi? No, tietysti tämän takia. Oi, vittu, kolmoskanava on niinku yksi helvetin harvinaisista julkaisijoista, ja mähän lupasin jossain aikaisemmassa jaksossa unboxeria, että aina kun on joko kolmoskanavaa tai kun on Eldorado video tai jos on Reijo Meller kansia tai no, kai niitä jotain muitakin julkaisijoita on, tai tämmösiä, niin ne aina pääsee automaattisesti sitten supersäkkiin. Ja musta hehku, huolimatta kenties ehkä tylsästä premissistään, niin tälläkin kertaa oli sitten tämänkertainen supersäkki-elokuva sitten. Mutta no, minkä takia sitten niin kuin kolmoskanava, niin minkä takia ne sitten vetoaa meikäläiseen ja varmaan moneen muukin fix-keräilijä. No joo, siis mähän mainitsin, että nämä on tosi harvinaisia. Että jostain syystä, mitä kukaan ei oikein tarkalleen tiedä, niitä ei paljon ole liikkeellä. Yksi syy saattaa johtua siitä, että ne on julkaistu just ennen videolakia ja monet niistä on vedetty pois. Mutta I ain't buying that, koska niin kuin esimerkiksi tässä on K-16 tarrat ja aika monesta niistä on ollut.
Yksi syy saattaa johtua siitä, että niitä on levitetty jossain tietyllä alueella Suomeen, että niitä ei ole paljon kulkeutunut sitten sieltä. Niin kuin en mä sitäkään oikein usko. Mutta niin kuin yksi syy on se, että näitä on julkaistu sitten ihan video siinä kuin just jo 86-87. Ja näissä on siis niin kuin hienot kannet ja näitä vähän niin kuin uudelleen pakattiin. Monethan näistä leffoista on aikaisemmin Suomessa julkaistuina. Ja monen näistä leffoista on just tämmöistä sekondakamaa, tiedätkö, niin kuin, että mitä vuokraajat oli jo vähän kyllästynyt. Siis tässä vaiheessa vuokraajat nimenomaan halusi näitä Harrison Fordia, Indiana Jonesia, Back to the Futurea. Ne oli jo lellitty niin kuin tämmöisiin hyvin Hollywood-elokuviin sitten, että niin kuin kukaan ei enää, tai harvat enää meni sitten niin kuin kansien höynäyttämänä ottaa sitten tämmöisen niin kuin, halpis-elokuvan, vaikka näissä on tosi hienot kannet. Kyllä pääasiassa, mutta sen takia se on ehkä jäänyt tosi niin kuin pienelle vuokraajakunnalle sitten jäänyt. Ja sen takia niitä sitten ei nykyään varmaan kauheasti liiku. Tai siis se on yksi vaihtoehto. Voi tietysti olla, että ne on vaan kokeillut, tiedätkö, että ne ei ole edes painanut niitä kauhean paljon. Että koitetaan hei vielä kerran niin kuin, tuoda näitä uudestaan, että niin kuin, kokeillaan vaikka niin kuin sellainen 100 kappaletta otetaan painosta tästä ja katsotaan menee. Saadaanko vielä kusetettua viimeiset rahat. Mutta varmasti, vaikka faktaahan ei nyt tässä vaiheessa kukaan varmaan tiedä enää tässä vaiheessa, niin varmaankin jotain ton tyylistä siinä taustalla on ehkä ollut sitten. Joo. Mutta kuitenkin, niin siis se tyyppi, joka näitä Kolmoskanavan kansia on tehnyt, niin se on kyllä ollut niin kuin jossain määrin, se on ollut kyllä visio niin kuin hyvälle VHS-kannelle, se täytyy myöntää. Ja mä tykkään tästä liukuväreistä, mikä yhdistää tätä sarjaa. Se on tosi tyylikäs ja niin kuin nämä kansitaide on monesti niin kuin sellainen ihan niin kuin tuntuu olevan, että se on niin kuin sitä varten tehty, siis niin kuin just tätä julkaisua varten, eli siinä on niin kuin monesti käytetty jopa semmoista niin kuin monipuolista leikkaa ja liimataidetta, että otettu vaikka jostain niin kuin ihan lehdistä kuvia ja leikattu ja niitä liimattu, niin kuin, ainakin siltä se näyttää. Että se tekee niin kuin, niistä varmaan kansainvälisestikin aika uniikkeja videokansia kyllä. Ui jui, siinä on kyllä niin kuin faktaa Kolmoskanavasta. Mulla on Supersäkissä tulossa lisää Kolmoskanavaa. Kolmoskanava on fucking awesome. Ja tiettävästi tällä ei ole mitään tekemistä niin kuin tuolle MTVn kanssa, MTV3:n kanssa, koska niin kuin siihen aikaan, kun näitä on julkaistu, niin televisiossa oli Suomessa vain 2 kanavaa. Ja siellä oli mainostelevision ohjelmaa tuli useimmiten loppuillasta sitten täällä kakkoskanavalla. Että Suomessa oli tämmöinen tosi erikoinen järjestely sitten niin kuin yleisrahoitteisen, verorahoitteisen ja mainostelevision välillä sitten. Mutta sittenhän oliko se nyt sitten 87, 88 tai 89, kun sitten tuli Kolmoskanava, sai oman kanavaluvansa ja sitten alkoi tämä kilpailu suomalaisista TV-katsojista sitten. Nythän TV:ssä on vaikka kuinka monta kanavaa, mutta kuka helvetti enää televisio katsoo. Kaikkihan katsovat nykyään VHS-videoita ja YouTubesta Unboxer-videoita. Näinhän se on, eikö mitä. Heittäkää mulle hei kommenttikenttää ja muistakaa tykätä videosta ja jakaa ja levittää hienoa Videospacein sanomaa kaikille ystäville ja kylän miehille. Kiitoksia kaikille seurasta ja kiitoksia, että jaksoitte katsoa tänne päin ja muistakaa, että ensi sunnuntaina taas tulee lisää jaksoa ja ehkä jotain lisää bonariakin tulee sitten jossain välissä sitten aina niitä, mutta niin kuin sen takia juuri kannattaa tilata kanava, että tietää aina kun tulee uutta matskua, hyvää matskua. Yes, musa pyörii ja moro!